Tämä on Helsingin käräjäoikeuden kaikkien aikojen suurin huumejuttu. Varmaan ihan ymmärtäisit, että pyörittäisit tällaista huumeen lääke- ja doping-kuvioa, niin ne doping-aineiden tarkat määrät ei olisi päällimmäisenä mielessä. I think it was a really interesting story because here was a young couple who seemed to have the world at their feet. They were beautiful, they were successful, had lots of money. Mikä tästä on kiinteistöä, mitä me olisitte rakennellut? Olisiko toi ollut 2,8 miljoonaa, toi oli 3,6 miljoonaa. The question for us was why had they got themselves involved in this and you know what's really going on here. I thought like wow, this guy is a legend. Kaikki hyvät asiat mitä tässä on seurannut, totta kai paljon rahaa, ollaan lennelty yksityiskoneilla ja ollut nopeita autoja ja kyllähän hauskoja aikoja on ollut. Ranta on ollut lähes vuoden tutkintavankina, mikä on siis erittäin pitkä aika. Enhän mä osaa pois täältä, kun en mä ikinä näistä avista mennytkään. On ollut kyllä niin kuin ihan täydellinen lapsuus, ettei voisi olla paremmin ollutkaan. Ei ole mitään pahaa sanottavaa koko perheestä, että niin kuin voisi sanoa, että malliperhe jopa. Että tekisi mieli vaan totta kai ymmärtää, että miksi. Mä oon 32-vuotias ja vedellyt tuolla Ferrarilla kattoa auki kolapäissään. Ja vähän niin kuin rockistara elämää, että jollain tavoin. Että niin kuin oikeasti on nähnyt kaiken. Me ihmiset ollaan erilaisia. Toiset on antisosiaalisia, toiset on narsistisia, toiset on psykopaattia, toiset on ties miten. I'm fucking back! Nämä on aivan järkyttäviä nämä määrät. No Karkkila 2 oli ihan se, että se oli erittäin suuri siis erä. Oho, helvettihenkilöiden johtohaamu liittyy samaan juttuun. Mä tajusin, että voi vittu kytä. Et nyt mä jään kiinni. Voi vittu. Kerkesin sanoa Nikolle, että mitä vittua. Ja mä kielsin vaan, että Sofia Leisa rautoja pitää, että sitä poliisi kunnioitti. Et jotenkin musta tuntuu, että mun elämä on pilalla lopullisesti. Jos nyt puhutaan Marpe ja Rannikon isoimmasta gangsterista, niin varmaan ne kaikki rahat ei ole silloin ihan päivän kestäviä. Sinä päivänä, kun tämän jutun pöytäkirjat tuli, niin mä en ole koskaan ollut niin järkyttynyt. Jotain doping-aineita myynyt mun selkäni takana siis, eli periaatteessa varastanut muuta. Se oli niin katastrofaalinen viikonloppu, että mä lähdin sieltä sit yksin junalla pois. Ei siinä sitten tainnut mennä kuin päivä tai kaksi, kun Niko soitti itkien, että hän haluaa nyt sinne hoitoon. Mä olin niin sekaisin, että mulla oli itse asiassa sasku täynnä kolaa, kun mä palasin Suomeen. Kyllä siellä oli perisuomalaista sählinkiä matkan varrella. Et periaatteessa hän on tehnyt päinvastoin mun ohjeitani. Ja sitten hän on jäänyt kiinni. Yksi kerralla on otettu näitä avaintekijöitä kiinni ja kyllähän siinä on täytynyt takaraivossa tulla sellainen tunne, että ei tämä hyvin pääty. Niin. Mitä mä tuohon voin sanoa?